ilos ollut kaikenlaista. Voi kumpa huomenna ois ihan tavallinen päivä, ja sanojen alla olis ilmaa taas. Ja silloin sellainen fiilis, että elämä on tässä, eikä joku onnen hetki vuoden päästä. Ja silloin mielessään vain ne ihan tavalliset murheet, särkevä selkä ja saapuva talvi. Ja se ois ihan fine, vähän väsynyt vain, kun ilos ollut kaikenlainen.